Jahas, projekti se etenee. Olihan se lumi, lapio. Ihan kätevä apu tässä hommassa, että sain nämä lumet tästä poikkeen. No niin, täällä ulkoilma tallissa. Bemarin keulan purku. Se kovasti heiluu siinä ja ruvettiin miettimään tossa, että mikä ihme on. Niin tuolla on ilmeisesti semmoset pistehitsaukset, mitkä pitää porata poikkeen. Kummallakin puolella mahdollisesti. Ja sittenpä se ois keula irti. Operaatio autolankuille. Nyt voi laskea. Ja sitten oli vaihdelaatikon ja kytkinpaketin irrotus ja moottoritelineen adapterin laittaminen vaihdelaatikon paikalle. Se öljynvaihtokin helppoa, kun saa ihan suorilta käsiltä ottaa ropu irti.